Tervetuloa Roitsuvloksiin näin perjantai-iltana. Ja tänään on... Mikähän vitun lie? Miksi Pirkka? Se katkaapa mikä meikäläisellä on se pöydällä. Näin perjantain kunniaksi pitää saada tonne jääkaappiin oluet kylmään. Ja näinhän se onnistuu kaikista helpoin. Avaatte tämän tästä normaalisti näin. Mutta avaatte sen myöskin täältä pohjasta. Elikkä mulla se on jo valmiiksi avattu, se on myös sieltä auki. No niin, ja katsokaa miten helppo se on tänne laittaa. Tähän isketään paketti näin, avataan. Ja käsillä otetaan tuosta alalipasta kiinni ja työnnetään tuo setti tuonne noin. Ei tarvii yksitellen niitä noukkia. Helkkarin kätevää siis juttu, mutta... Eipä siinä vielä kaikki. Siinä se on. Vaiheessa vielä. Sekä myöskin testataan miltä maistuu tänään. Terveelliset juomingit. On myös olemassa tämmönen terveellisempi vaihtoehto kuin tuo olut, eli kariherttuan havupuu uutejuoma. Ja tämähän auttaa kaiken maailman asioihin, niitä voitte lukea tarkemmin sieltä netistä. YouTubestakin löytyy tästä video. Mutta ideana on se, että tää on niinku suomalaiseen lähdeveteen tehty männyn kuori ja nila. 1 gramman valmistukseen on käytetty 0,3 grammaa männyn kuorta ja nilaa. Päivittäinen käyttö 1-4 desiä. Tuosta on 1,5-2 desiä jo tänään tätä ottanut. Testataan vielä. Ei kerennyt oikein silloin maistelemaan kunnolla, niin katsotaan miltä se maistuu. Tuoksu on hyvin tämmönen pihkainen. Tai pitäisi sanoa puinen, metsäinen tuoksu. Sielläpä sitä nyt sitten on. Se on ihanan punaista, se on verenpunaista. Tuoksu on kyllä aika tämmönen aika olematon. Sama kuin vettä haistelis. Eihän se oikeastaan millekään. Pikkusen on tämmönen joku semmonen puu siinä tuoksu. Maistellaan. Jotenkin tuttu maku. Ei ole mitenkään pahaa. En nyt tiedä tulisiko pihka mieleen, mutta joku puu tästä tulee kyllä mieleen. Ei ole pahaa. Aika laimeeta. Ootin, että se olisi ollut paljon vahvempaa. Tällä pitäisi parantua puolustusmekanismit. Jäädään odottelemaan terveydellisiä vaikutuksia näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.